Moritzko! Hey, hey! Apua! Mä voin tulla ilman vaikkoa lavalle! Oi kuu! Kiitos säteistäs! Mik on tuossa? Vaippa hirveä! On tuolla puska ja mulla tuska! Ai ai, vaippa! Ai, ilmeni vaippa päälle! Ai, ai! Tissipeekö vaippa? On! Ai, hän kuollut lie! Kuolo on vienyt munkin tie! Oi luojani! Miks toit jalopeuran keskuuteen menee paitsiakaan? Hän raiskas rakkaani elämän ja riipi tältä pään ja suolet varmast maalle naurekkelemaan tät kurjaa. Vaellustamme täs kurjas paikalla tuskaa epätoja. Uppeloi kelmiakka kohti rintaa sydäntä. Mis mun sydä nyt on? Nyt mä kuolen murhaa kamala ei kestä näissä siellä sivallansa sapelilla ruokkeessa. Ruhoni läpi siellä veri rerkkuu taivaan kaarella kuolle tähän paikkaan. Mikä isku! Irrota otetta selo täs miehes, kun sä näytän vie. Isku ei mene vie miehen mennä. Joko se nyt kuoli? Toivottavasti. Jo vain. Tuossa on armas urho, oi nukutko vai kuolitko? Kyykyni, kiesavitahan on kuollut. Nyt siis kuolen minäkin. Toivottavasti nopsaa tämä on kestänyt pidempään kuin piti, kun ruoka jäähtyy. Nyt kuolen minäkin, kunhan saan tämän miekan pois minun rinnasta. Ja sen omaa rintaani vasten painan. Kuolen. Etkä saatana sohi silmään, mä rupeen taiteen takia sokeutumaan tänkään. Eikä muuta voi. Eikä vielä viime suukko sen. Turpa kiinni ja kuole. Saapuvat jalopeura ja muuri hautaamaan ruumiin.